oikein paljon tervetuloa tähän joulusaan mökkitunnelmaan tänne Koukustudiolle. Anteeksi, Leville, Levin mökille. Tänään on vuorossa sanasota. Ja meillä on vieraana tänään TikTokista erittäin tunnetut kaverit omalla höystetyllä huumorillaan. Tervetuloa Tarinoit Vantaa, Sepi sekä Pyry. Kiitos. Mun on pakko nostaa hattu oikeesti teidän niinku vittu luovuudelle tosta teidän TikTokissa. Mä oon vaan lahoillut, kun mä rullaan niitä aina, nyt tulee mun For You pageille joka kerta ja tätä Vantaa-läppää. Ja oletteko te Vantaat kotoisin? Ollaan. Joo. No totta kai. Born and raised. Kaikkihan lähtee siis ihan täältä sisältä. Kokemuksesta on. Se on kokemus. Ei. Onks Alias silleen tuttu peli? Tai siis totta kai on varma, mutta onks te hyviä, sanotaan näin? Mä oon ihan sikä huono selittää. Mä oon hyvä selittää, mutta ehkä vähän huono arvo. Kyllä te tiedätte, jouluhan on antamisen aikaa. Ja back to back. Joka joulukalenterin jaksossa on 20 PlayStation lahjakortti. Me ollaan piilotettu koodi tänne johonkin kohtaan video. Nopein ihminen, joka sen lunastaa PlayStation Storeen, saa itselleen 20 euroa sinne. Sen voi taas hyödyntää, mä sanon tämän joka kerta. FIFA Pointseihin tai Fortnite Webbukeihin. Niin vittu, johonkin emoteihin ihan sama. Ja laita kanava tilaukseen ja laita ilmoitukset päälle, nimittäin silloin saat aina ekojen joukossa. Se on juurikin näin. Tuo lahjakortin voi lunastaa. Kyllä. Eli tehdäänkö me niin, että vieraat saa tänään aloittaa ensimmäisellä kierroksella? Haluatko mä selitä? Selitä sama aika, niin katsotaan täällä. Aika alku. Nyt! Missä mä istun aina autossa? Etupenkillä. Mökillä paistettiin tätä. Makkaraa. Joo, niin siihen eteen yksi sana. Sisko makkara. Merimakkara. Ei. Prinssinakki. Ei, kun se pienempi. Aika lähellä toi, mutta... Mikä? Prinssinakki. Joo, ota se toka sana siitä. Prinssimakkara. Ota se toka sana siitä. Nakki. Joo, ja sitten se eka sana, mitä sä veikkasit. Prinssinakki. Ei! Joo, nakkimakkara. Joo! Ei toi oo sana. Ohi. Ohi. Tik tok. Mikä tää on? Puhelin. Joo, toinen sana. Älypuhelin. Älä vastaa. Luuri. Joo. Hieno. Paljon aikaa. On aika. Okei. Jos nainen, silloin vauva täällä. Aika. Raskaus. Joo. Ja sit se voi olla... Raskaana. Joo, mut sillä on tietysti toinen sana. Lobotomia. Ai, mä en ikin kuullut tommoista sanaa. Eiks lobotomiasta työnnetä tästä? Joo, se on joku aivoja. Kuulostaa sairaalta. Se on ehkä vähän enemmän semmonen, ei niin kaunis sana, että toi muija on... Paksuna. Joo, mut sitten... Paksu. Hienoa! Joo! Se oli ensimmäiseksi kierrokseksi. Nyt se oli ollut jäärikko ja kierros, niin päästiin niinku fiiliksi. Muija on... Paksu. Se voi olla paksuna. Paksu. Olenhan minäkin paksu. Mut mä en oo paksuna. 4-2 pistettä. Kyllä toi on hyvä. Mä oon tyyppi. Joo. No niin, mä voin aloittaa. Mulla on itse varmaan olla. Pakko ottaa huikka. Nyt. Eli kun on erittäin innostunut, niin se just tulee paljon nestettä ulos. Kovettu. Siis tiedätkö vaikka... Kiihottunut. Niin, mutta sit sitä tulee tosi paljon. Tulee vaikka... Ekstra kiihottunut. Vettä tulee paljon. Jostain, niin sit sä... Squirt! On hyvä, että tulee paljon siitä. Sanotaan, että tulee oja ja sit se tulee siitä ojasta yli. Vesi. Just se. Pursua. Ei, pursua. Turpo. Oikea kirjain. Tulva. Semmonen, jos sä otat semmosen sinisen napin suuhun ja sä kovetut, niin mikä se nappi on? Venä, mä en oo käyttänyt tätä vielä. Niin, mut siis yleisnimi ei sitä. Venä. Siis, tää tabletta. Joo. Puru, ei kun toi tabletti. Mikä pyörittäjä? Siis tabletti. Synonyymi tabletille. Nappi. Mut mikä suomittu slangia? No mitä vittu? Ei saa. Me saadaan viettiä tää loppu. Saadaan veikkaa nyt. Joo, saatte kyllä. Tästä voi pölliä pisteen. Hyvä. Ei ne välttämättä saa sitä rauhoittu nyt. Ovaali. Tabletille synonyymi. Ovaaliko? Pilleri. Ei vittu. Me saatiin yksi. Tää oli hyvä. Ootko koittanut sieniä ikinä? Onks te jouluihmisiä? Oon. Amsterdamissa oltiin viime joulun. Amsterdamissa? Joo. Oikeesti? Ei siis ihan niinku joulupyhiä. Mut jouluaikaa. Jouluaikaa oltiin. Käytiin kattoo niitä joulumarkkinoita ja tota... Oliks family trip? Ei ihan kahdestaan. Aivan. Oli ihan vaan trip. Yritysmatkaa. Joo, niinpä. Aivan. Inspiraatio hakee. Työmatkahan se oli. Ahaa, niin se oli semmonen visiointi ja brainstorm-matka. Oli kyllä nättiä maisemaa ja tollaista. Ja kahviloista löytyy kaikki pistoron sieltä lämpäreihin. Siis mehän oltiin vähän tyhmiä, me oltais säästetty siis varmaan 500. Kun emme siellä hotellissa se oltu, olisi siellä kahvilassa viihty niin hyvin, niin siinä olisi säästynyt rahaa, mutta ehkä sitten ensi kerralla tietää. Se oli ensimmäinen kierros, nyt me mennään seuraavaan kierrokseen. Selitä hyvin sitten. Mä oon aika huono tässä, mutta kokeillaan. Kun sä vaikka
bettaat, joo, niin minkä sä otat? Riskin. Joo. Vau, vau. Kova. Tota, sun faijalla on näitä paljon himas. Vinyyli. Joo, mut... Vinyylilevy. Vinyyli. CD-levy. Vinyyli. Eikä sano oikein, mikä sen jälkeen, mihin se laitetaan se? Vinyylisoitin. Kyllä. Joo! Mitä? Äijät, en mä selitä tuota. Oho. Oi. Tää... Onko sulla puhtaat... Suomi-leffa, Suomi-leffa juttu, puhtaat... Randing spotting juttu. Puhtaat. Märkit. Joo. Märkit. Mikä? Märkki. Joo, märkki. No niin. Wow. Jos sulla on kengät ollut pitkään jalassa, niin sä tiedät, että kun sä oot pois kesällä, kuuma, otat kengät haisee pois. Niin, mikä haisee? Jalkahiki. Joo. Okei, okay, mitä vittu? No, tää on se, tota, näillä oli aikaisemmalla kierroksella se juttu. Semmonen pieni juttu. Tabletti. Kyllä, tabletti. Oh. Ai ne sai se. Ja oh, aika. Oh, oh. Nyt voitte selittää loppuun se viikko. Noniin. Mm. Me saadaan arvata, jos tulee iskeä. Eke sulul on Svengar-levyllä tää biisi. Mä oon... Robotti. Voi! Wow! Paljon saatiin? 6-1 eli 5. Eli meillä on... Ehkä 8, jos lasken oikein. Tuo värkki oli hullu. Niin oli. Miksi se on tollanen sana? Minkä takia te sait? Mitä se? Tulee aika helpot sanat. Kyllä varmasti jännittää, mutta... Niin. Värkki helppo sana. No... Mulla jollekin on, jollekin ei. Meidän täytyisi nyt vähän skarppaa. Mm-hmm. 3, 2, 1. Uhkapeli. Tää on blackjack. Ei, pyörii pallo. Biljardi. Pallo pyörii. Ja sit ruletti. Just näin. Tää on tota... Oh. Autossa on tällaisia. Tässä on sivut. Vanteet. Ei, kun tässä on sivut edes. Ja radio. Sitten... Helppo varastaa. Mistä sä avaat konti? Mikä se alue autossa on? Peräkonti. Peräpää. Lähellä. Siis juuri vitun lähellä. Etusana vaan erilainen. Etupää. Ei kun toi siis, sä sanoit peräpää. Peräaukko. Ei kun peräpää on oikein. Mut se etu, perä sana vaihdas siihen joku muu. Takapää. Bingo. Tää on tota, tänne voi heittää joukkoon. Tai siis, ei tää nyt varmaan se oikein. Lantringi. Mikseri. Tää ei, siis sä voit tehdä sit sä teet yleensä. Ja sit sä kaadat ton johonkin. Paperin päälle. Siis tää ei välttämättä oo se. Niin tää ei välttämättä oo siis se, koska tää on, tää on kirjoitettu vähän eri tavalla. Niin, en mä tiedä mikä se on. Aikaloppu, grillu, grilleri, maustemylly. Mut siis, joo, no, mä aina tosta kyllä sekoitin, mut siis tää ei oo niinku grinderi, vaan tää on niinku grinder. Grinder. Aha, se on se, se appi. Joo, niin. Mut mistä sä tiedät, mikä se on? No, totta kai mä tiedän. Mut niin siis tää on grinder. Mä oon valaistunut. Koska, siis eikö se oo se? Mä en oo äpistiin. Miehet etsii miehet etsii miehiä. Ah, niin, oikeesti? Joo. No kun mä olisin, no sitten mä olisin selittänyt sen silleen, mutta tää oli, tästä oli puhuttu yksi loppukirja. Niin. Mä laitan teille nyt yhden ja meille kaksi. Nyt meitä alkaa oh, helvetin grindaa. Noni. Nyt. Tämä. Taka perse. Joo, synonyymejä. Pylly. Ihan vitu vanha-aikainen sana. Takapuoli. Ei, vähän vanha-aikainen. Ei noin. Oikeesti tosi vanha-aikainen sana. Perä. Ei ollut takapuoli, perä, peräkontti. Munda. Ei oo munda. Se on vanhaa vittu. Keksi vaan. Okei, okay, skipataan sitä. Joo, skippaa. Mä tiedän. Okay, nyt meidän pitää saada monta. Ihan vitu hyvä. Semmonen... tiedätkö, sä laitat tän eläimen uuniin vitu kauan aikaa. Sit sä pystyt se käsillä hajottaa se. Possu. Joo, mut mikä? Porsas. Sika. Ei, mitä se on? Tää on kyllä. Hei, aika menee. Kato, me otetaan tää pistä. Bullet point. Joo, mut suomeksi. Aika. Nyt on possu. Ei, se ei ehti ottaa se. Niin, katso. Onko se ahteri? On. Mm. Mä en oo oikeesti kuullut tuon sanan varmaan viiteen. No kun sen takia sä sanoit, että se on vitun. Mulla ei ollut mitään vielä, mä ei. Oliko nolla? On. Tää oli tärkeä. Tää oli hyvä. Mistä se niinku lähti sit se, että tehdäänpä nyt eka video? No, me oltiin... Ja mitä se tapahtui se ensimmäinen? Mikä se oli se? Okei, okay, me oltiin jumbossa kaverinen kanssa. Me oltiin parkkihallissa. Ja mun kamerilla oli semmonen maasturi, ja se halusi asentaa sinne tekkö katolle joulukuusen. Hei. Joo. Siinä kesti tosi kauan, koska se oli yllättävän vaikeeta sitoa se niinku kuusi sinne katto kaitta sinne. Taakka helmetti päälle. Niin. Mm. Ja sit siinä kesti tosi kauan, meillä tuli tylsää. Ja se oli aika semmonen tilanne, että piti paeta siitä. Niin sit kuvataan ihan läppävideo, että esitä sä niinku ihan vitun ratasta äijää. Ja sit meidän yksi trendi kans esitä ratasta äijää. Ja sit mä vaan minuutin siihen vedin siihen snappivideon niinku vaan lonkaut kaikkeen. Ja sit me kuvattiin sen jälkeen uus niinku Sepin maisteri ja sitten uus. Ja sit aamulla tää sanoi, että laitoin ne TikTokiin, koska ne oli ihan hauskoja. Et mä sanoin, ok. Sit niihin tekkä tuli 5000 näyttökertaa. Mm. Sit mä olin, että vittu ei jumalauta, toi on muuten ihan saatana kova juttu. Et nyt käsikirjoitetaan lisää sketsejä ja sä tuut kameran takaa kameran eteen ja tehdään niinku tämmönen kolmiosainen sarja. Joo. Et me ollaan taksimatkalla.
Ja sit siihen, niihin tuli 10 000. Te olette taksimatkalla. Joo. Se oli taksimatka Vantaalla, oli se video, niin, mikä luki siinä, kun se avasi. Aha. Joo. Ja mitä te juoksitte pois taksista? Ei, me mentiin taksiin, sit me oltiin sammuttu taksiin. Ja sit se meidän taksikuski oli aina meidät Ouluun, ja sit meidän pitää olla Serkän vankilas aamulla. Ja sit mä uhkasin sitä taksikuskia pahalla seuraamuksilla, ja joo. Okei, okay, se on tarina, mutta se oli siis tarina. Mielenkiintoisia tarinoita. Ehdottomasti. Kannattaa käydä tsiikaamassa TikTokin puolelta tarinoita Vantaalta. 2-1. Täältä mennään. Ammatti, arvostettu. Niillä on hipsuttajat. Armeija. Ne menee maata kaivaa. Sieltä löytyy jyrsiä. Kulhoja ja muumioita ja kaikkea. Mikä se on? Kaivaja. Joo, ei, mutta siis semmonen alue. Sit se, ne hipsuttaa semmoset rillit. Hipsuttaa. No semmosen pienen... Joku eläin. Semmosen pienen tutkija. Sudilla tälleen. Sä kaivat siitä. Ei se ihan sieltä muodostuu. Luurangon kaivaja, ketun kaivaja, haudan kaivaja. Niillä on aina semmoset tämmöset rillit. Professori. Pyöreät ja sit ne vaan niinku tutkii sitä aluetta. Sieltä tulee dinosauruksen luita. Ei kun sehän se on, dinosauruksen luitakin. Ne. Anna auta mua, mä en tunne tuota sanaa. No sitten joo. Ei oo, sit selittänyt mua niin tossa. No tää on ihan selvä. Mä otan nyt tän Vantaa tämmösen inspiraation. Näin on erikokoisia pussi. Joo, lähellä. Mut sit kun toi pussisana on kiva. Mut sit kun mummolla on semmonen pikkunen tässä. Pussit, laukku. Joo, mut semmonen, tää on tämmönen kiva pikku pussi. Mikä se on sitten? Semmonen. Etureppu. No ei, mutta siis sama, siis pussi on lähellä, mutta kun se... Vyölaukku. Aika. Mitä? Ei jumalauta. Arkeologi ja pussukka. Oisitteko te saanut arkeologi? Arkeologi. Mä puhun tuohon kaudelle koko ajan. Joo, mä tiedän, koska se on aika haastava sana silleen. Arkeologi. Toi jos ton vittu lukion papereilla pitänyt tietää, mikä arkeologi. Kyllä, kyllä. Ja siis kun heti kun napsahti mulle se dinosaurus juttu, niin... Ne tekee mutta nimenomaan. Mä sain kiinni siitä. Joo, joo. Meinasin, mä olin sieltä oikein siis hupsut tipsuttaa. Niin ne menee niille pensseille. Niin, niillä on ne vittu pensselit. Sitten niillä on ne tällaiset lasit. Ja ne tekee tälleen löytöjä. Tässä kohtaa ollaan puolestavälisessä videoa. Ja jos et sä ottanut vielä haltuun meidän Koukus VIP sisältöjä, niin kannattaa käydä tsekkaa. Sieltä löytyy erilaisia reagointisarjoja sekä... Vittu mikä ajatus tolle. On hullu ajatus. Jos on backstage keskusteluohjelma. Ciao. No niin mä tuon vaan ove. Mitä? Äiti soittaa ja jätkä lähtee kesken kuvausten avaa ovea. Noniin. Eli tosiaan Koukus VIPistä backstage keskusteluohjelma löytyy myös. Se on vähän erilaista sisältöä noin reagointisarjojen ympärillä. Käy tsekkaa. Se on hauskaa. Vitosen kuusi. Mä tykkäsin tästä ryhmätoiminnasta. Tykkää kuule vielä enemmän sieltä kahden keskisestä. Älä sano nyt mitään. Oh, fuck, toi oli niin vittu limainen. Mitä helvettiä? Mulla oli ihan saatana hauska deitti. Vähän hakkaamaan asioita. Minkälaiset naiset niinku kiinnostaa? No ei, ehdottomasti ei kyllä ulkonäöstä ei niinku kiinnosta mikään. Mulla on ihan ykkösasia. Siis... Anna palaa. Mahdollisimman vähän. Nyt lisää tarinoita Vantaa. Noniin. Musta pommi. Kyllä. Barbaari. Häh? Mitä? Musta pommi. Toi menee ohi. Okei, me ollaan nollas hyvä. Tää on hyvä. Tärkeä. Oi! Älä! Kiinnoksella. Koita ees. Mitä paistetaan pannulla? Kesäsi herkku hilloa päälle, vähän kermavaahtoa, mansikoita. Lettuja. Lättyjä. Niin, mut joo, kyllä. Mut jos mä sanon, että mä pidän kotona, tiiäksä... Lettukestit. Kyllä! Vau! Vau! Ai ai ai! Puhutti sit ruuasta, niin mikä on tota... Kanariisi, proteiini. Kyllä selitäntä. Miss armeijassa me käytiin? Mikä prikaatti? Karjala Pirkka. Ei. Karjala Paisti. Joo, tossa eka sana pois. Paisti. Joo. No, luovaa se. Ai, tääkin menee ohi kyllä. Ei! Siis tääkin menee ohi! Mä oon miinuksella! Älä nyt tee mitään! Ananas! Lonkio. Kyllä. Okei. Aika! Aika. Ehti aloittaa. Jos sä pelaat jalkapalloa, niin tää saattaa murtua helposti. Nilkka! Kolmi! Kyllä! Saatiin nilkka! Saatiin nilkka! Nilkka tuli! Nilkka tuli! Koska mulla on nilkkavammoja. Joo, mulla on. Mä oon sulla. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 0! Mut okei. Kohouma. No en osaa sanoa. No en kyllä ehkä osaa. Pulla. Mut vapaa rakkaus on niin vaikee. Mikä? Vapaa rakkaus. Mitä se edes meinaa? No en mä tiedä, mut se on vapaa rakkaus. Sitten kimchi. Kimchi. Eikö se oo sitä? Se on se mochi. En mä tiedä, mä oon syönyt mäkkäristä kimchi beef. Nyt se on joku asialla. Se on joku, siinä on mun mielestä jotain sipulia ja sit jotain, sit sä tiedät, se niinku silleen fermentoituu. Mitä se tarkoittaa? Silleen, että se niinku
Fermi. Periaatteessa menee pilalle, mutta sitten siitä tulee vaan pakalan makusta. Sitten oli viriili. Voin olla väärässäkin. Mä viriili. Jonkun video. Mikä? Viriili. Olisi ollut mennyt vaikka toinen. Viriili. Mikä on viriili? Mulla on pakko sanoa. Mä en tiedä. Tää oli aika vaikea. Oli aika vaikea. Oletteko te valmiit? Täysin. No niin, ään yhtä. Mä menen seni. Sä peset sun pallit, niin ne on puhtaat. Ja yksikkö. Puhdas palli. Sitten kun tiedätkö, joku sanoo, että sun pitää lähteä liikuttaa bagia ja sä et halua tehdä sitä, niin sä oot... Laiska. Ei, jos sä et uskalla tehdä sitä. Nössö. Joo, mutta se toinen sana, se oli vielä nössömpi. Supernössö, pussy. niin kuin käytetään ehkä, lapset käyttää semmoista sitä sanaa. Nysverö. Se on yhtä pitkä sana kuin nössö, mutta alko oikein toi äskeinen sana. Lässy. Ei kun alko oikein toi äskeinen sana. Aika, nössö, nötykkä. Ei kun aloita se. Vittu. Ohi, saatana. Me tarvitaan näitä pisteitä. No, tulla. Game of Thrones on se yksi äpärä. Ritari. Ei mut sen nimi, äpärä. Äpärä. Niin, siis sen nimisi... Ootsä kattonut Game of Thrones? En. Voi vittu. Jon Snow. Mikä siellä kysytään tolla? Mikä menee silleen näin. Simpukka. Ei, mutta Apple vastakohta. Päärynä. Siis se käyttöjärjestelmä. Android. Semmonen tosi keli on huono, tulee räntä, niin... Aika... Eli talvella keli voi olla sateinen, mut se on... Loska. Loskanen. Loskaa paskaa. Loska. Kun on riittävästi pakkas, se on sateinen, eli... Loskasade. Lumisade. Ei oo lumisade. Vittu on lumisade. Routa. Jos sataa vettä, ja kun on riittävästi pakkasta, niin se on... Lumisade. Jäätä. Onko lumipyry? Niin. Vittu. Myrsky. Minkälainen tämä on? Myrsky se. Lumimyrsky. Luminen. Lumimyrsky. Yes! Yes! Mikä siellä on meni? Mikä me meni ohi? Yksi piste saatiin. Siis nyn... Ai vittu, nynny. No, mä mietin, joo, nynny. Nynny on loistava. Nynny on loistava. Mut siis mut tämä... Nynny on kyllä aika... Miten niin vitussa mun pitäisi saada Jon Snow? Eiks Jon Snow se Winter is Coming? Niin. Ei, en mäkään oo kattonut. Niin, mutta jos se ei oo kattonut? En mäkään oo kattonut, niin, mutta se on siinä meemissä. Se on meemi. Niin. Hoh, mä oon kattonut. Plus Helsinki Casinolla on se juttu neksi. Niin Casino Helsingillä on Game of Thrones peli. Mulla on pelattu sitä muuten. Niin, silloin... Jon Snow. No ei. Se on äpärä. Jon. On vai? Oh. Nyt tarinoita. Mä voin kieltäytyä tai sitten mä voin... Hyväksyä. Antautua. Ei. Antautua. Ei. Jos mä oonhan messissä silleen, joo, mennään vaan, niin mitä mä sitten? Hyväksyt. Ohi. Oi. Ei. Okei, jos tiedät, sä et loukkaannut vitseistä ja sä naurat, niin sulla on hyvä. Huumorintaju. Joo, ja silloin sä oot. Hauska. Ei, kun sä oot. Humoristinen. Se sana, mikä sä sanoit. Nauru. Vähän hauska. Ei, kun se... Humoristinen. Ei, kun se ei sano, mitä sanoit. Jos ei loukkaannut läpi sitä tai näin, niin silloin sulla on. En mä enää oikeesti muista sitä. Hyvä. Sydän. Mitä? Selitä vielä. Mä otan uusi. Miin. Ei. Okei, okay. Voi olla ristipää tai sitten... Talttapää. Joo, mut miten ne molemmat on? Työkaluja. Ei. Työkalu. Ei, kun miten ne molemmat on? Meisseleitä. Joo, mitä meisseleitä? Ruuvimeisseleitä. Hei, nopea ruuvimeisseleitä. Mikä se on? Niin siis, otetaan nyt se kaksi kiekkaa vaan. Siis... Paljon? Etteikö tää on yhtään oikein? Skippaa kaikki. Täältä pese. Älä, please. Oh, se aloitti heti. Sorry. Hei, tää on makkara. Saksalainen on... Bratwurst. Just näin. Let's go. Jos Putte Putin painaa nappula, syntyy tämmönen sota. Ydinsota. Ja mikä se eka sana on? Ydin. Näin. Putte. Tää on ammattijynkkynäyttelijä. Pornonäyttelijä. Ei, siis... Porno. Lähellä. Aikuisviidennäyttelijä. Pornonäyttelijä on superlähellä. Aikuisviidennäyttelijä. Se viimeinen sana pitää muuttaa. Tiedätkö, että taivaalla on kuu ja... Tähdet. Ja... Tähtinäyttelijä. Tähti. Porno. Porno tähti! Yes! No niin. Tää ei saatana alko jännittää. Aikaa. Hana! Nyt tää on viimeinen. Miinus, ei saa nyt kuitenkaan. En mä voi selittää sen. Mä en ota miinus. Mä en ota tästä miinus. Aika. Nyt me lähdetään selittää tää, koska mä en halua ottaa minttua. Tää on... Mutta tää on meillä aika tarkka. No niin, mä en oo kuullut tästä ikin. Mä en tiedä mikä tää on. Se, miten mä lähtisin tätä nyt purkaamaan, on se, että kun sulla on vitun pieni lapsi. Taapera. Hiljaa. Sitten sulla on joko isä tai äiti, joka laulaa lapselle illalla. Tuutulaulu. Ja mikä se ensimmäinen tuutu? Niin sit se on vähän niinku siitä modifoitu, otettu vähän kirjaimia. Tuudituttaa. Niin, tuuduttaa. Ei kun siis... Tukehduttaa. Tuutulaulu on silleen tosi hyvä. Unilaulu. Nukkumalaulu. Mutta poistetaan laulu ja keskitytään siihen tuutuun. Tuutuu tupakkarulla. Niin tää on vähän niinku silleen... Tulla. Sanotaan, että me mennään sukulaisen luo, niin jees.
Mut sitten voi olla semmonen, kenen luoksen niinku perhe menee toisen perheen. Niin sillä... Kyllä. Tuttu. Ja se sana tuttu on hyvä, mutta siitä otetaan nyt yksi kirjan pois. Tutti. Tuttu laulu. Mikä siitä loppuu? Mikä siitä tutusta tuli? Tuttu ja sitten... Lempilaulu. Tuttu siitä ensin. Pois. Siitä pois sana. Kirjain. Siis sorry, kirjain. Tuttu laulu. Ei siis, yksi kirjan pois. Tuttu. Tuttu. Yes! Yes! Tutu! Mikä on tutu? En minä tiedä! Eikö tutu on, se on joku vaatekappale. Se oli tärkeä. Vaatekappale. Tutu. Mutta tää kolme oli kyllä meille bulisuoritus. Lähti. Tiedätkö sä, kun sä menet kauppaan, niin missä laitat ostokset? Ostoskere. Ostoskere. Ei, kun sä oot ostanut ne, niin sit sä laitat ostoskassi. Ne. Ostoskassi. Eka sana. Ostoskassi. Ota yksi, eka sana pois siitä. Ostokassi. Monikossa. Kassit. Kyllä. Aika kiva. Säkit. Tiedätkö sä, jos sä sanot vaikka, että joo, et mä en huomaa kolari. Sitten se tapahtuu, niin mikä on silloin? Mitä silloin niinku... Sä oot manannut. Ei. Ime laulee se biisissä tälleen. Tää on horo. Vähän niinku se, kun se on vähän... Mitä? Se on vähän niinku, jos sä meet ostaa nyt pleikkarin, sä voit ottaa sen millä. Jos sulla on flyys nyt. Osarilla. Niin. Joo. Mikä osamaksu. Se, niin, mutta mikä on se yleinen paikka, mistä jengi ottaa, minkä kautta? Klarna. Niin, niin vittu taanko mennä monimutkaiseksi? Nyt ollaan, mä oon ihan pihalla tälle. Puhuta nyt siitä jutusta, jos aika, mä sanon... Pyry, please. jos mä sanon vaikka, Jyppi hävii huomenna. Ja ne hävii Manata. Huomenna. Niin ei ihan, mutta... Manifesto. Ei. Ennustus. Paha ennen. Ei siis... Paha enteisyys. Se juttu, että jos sä sanot jotain ja sit se tapahtuu. Mitä? Okei, palata nyt siihen Iben biisiin. Miten nyt tää liittyy autokolariin ja Jypin häviämiseen? Koska se sanoi yhdessä biisissä, että tämä on horo. On horo. Mä en tiedä, tiedätkö sitä biisiä, kyllä sä pitäis tietää se. Karma! Kyllä! Oh, yes! Eiks karma oo se? Ei karma oo tollasta! Eikö oo? No, ei oo. Paljon te saatte pisteet? Me otettiin yksi tärkeä roope, karma. Tämä oli iso. Me saatiin yksi. Mekin. Joten me otettiin... Ei! Joo, leikataas tuo mun selitys. Eli meillä on grande finale. Tää on vähän niinku Discord, mutta vanha liiton Discord. Sä voit jutella täällä, vähän niinku, tiedätkö sä... Umekle. Suomi 24. Se on sininen appi logo. Twitter. Ei, se on X nykyään, se on musta. X. Siis se vanha appi, vähän niinku Mese. Mese aikoina käytettiin tätä, kun soitettiin kaverille. Yahoo. siis mikä Hotmail on? Mitä vittua? Sä voit niinku, vähän niinku Teamsi. Hei, oota. Täällä jos ei sulla ollut pleikkamikkiä, niin sä juttelet täällä. Mä en tiedä. Servu. Ei. Siis ei oo Mese vai? Ei oo Mese vai? Oi. Opa yks. Isoinen ja... Pieni. Mut se isoinen ja pienoinen. Pikkuinen. Siis me hävittiin. Se oli Skype! Skype! Eikö sun ikkinen piti, jos pelas leikkaa, sulla ei ollut mikki, sun niin. Pitäis puhelimeen Skype. Sit se Skype on puhelut, sulle soitaa. Muistatteko, se lähti bängiä aina? Never! Tilanne on nyt se, että me jäätiin... No, te saitte tosta yhden pisteen, me jäätiin pisteen päähän, mutta virallisesti kahden pisteen päähän. Eli tää peli päättyi tuolla pikkusella, minkä te arvasitte. Joo. Eli te voitte yhden pisteen, eli tän jakson sanasotamestari ei tuu kotiin. Ei tuu todellakaan. Se menee Vantaalle. Onneksi olkoon, jätkät. Tarina kiitos teille. Ja joka jaksossa meillä on tapana antaa meidän vieraille pieni kunnia kertoa terveisiä tai promota mitä tahansa meidän yleisölle, joten jätkät, olkaa hyvä. Kamera is yours. Joo. Käykää tsekkaa meidän TikTokia, että tarinat Vantaalta. Ja siellä on vähän meidän omaperäistä kontenttia, mitä ei hirveästi muualta löydy. Ja jos ei nappaa sitten meidän roolihahmot, niin löytyy myös meitä lisää ihan omina itteenämme tuolta YouTuben puolelta VNT Avengers-kanavalta, eli Vantaa Avengers. Eli me kaksi ja meidän hyvä ystävä Mikael Salmelainen, shoutout myös sille, niin me ollaan Vantaa Avengers. Me nostetaan Vantaa sieltä kuopasta ylös, mihin me ehkä se vähän itse jopa kaivettiin, mutta... Käykää katsoa, jos kiinnostaa. Kiitos teille, että saatte olla vieraana. Totta kai. Kiitos. Ja me nähdään taas huomenna uuden luukun parissa. Se on moi. Moikka.